Mitä teet, kun unelmasi murskataan ja maailma kääntää sinulle selkänsä? Tämä on tarina Josefista, nuoresta miehestä, jolla oli unelma, jonka hänen veljensä pettivät, mutta joka oli tarkoitettu suuruuteen. Josefilla oli unelma, ja kun hän kertoi sen veljilleen, he vihasivat häntä entistä enemmän. Tulkaa, tapetaan hänet. Ensimmäinen Mooseksen kirja, 37. luku, jae 20. Break time nulb Josef Egyptissä. Näytä Josefin työskentely Potifarin talossa sitten väärin syytettynä ja vangittuna. Mutta Herra oli Josefin kanssa. En voi tehdä sitä, Josef vastasi Faraolle, mutta Jumala antaa Faraolle vastauksen, jota hän haluaa. Sinä olet vastuussa palatsistani. Te ajattelitte minulle pahaa, mutta Jumala kääntyisi sen hyväksi. Ei ole väliä, kuinka syölle olet kaatunut tai kuinka syvä on kipusi, Jumala toimii aina kulissien takana. Luota prosessiin, luota lupaukseen. Tykkää, jaa ja tilaa lisää inspiroivia Raamatun tarinoita.